Joo, huomenta vaan. Tästä se päivä taas lähtee käyntiin. Juu, moi. Joo, se olisikin kohta toukokuu, morris vaan. Joo, kyllä siitä pölyä on, morris vaan. Kyllä siitä pölyä on tosi paljon ilmassa. Morris, morris. Se tosi niinku nenä vuotaa koko ajan, morris. Nenä vuotaa koko ajan ihan niinku solken, morris, morris. Juu, keitin tossa kahvit, morris vaan. Ihan hyvä kahvi. Tää on morris vaan. Tää on juhlamokkaa. Tää on ihan... Tääkin oli tarjouksessa. Juu, morris vaan. Joo, hyvä kahvi on kyllä. Joo, just koska kattelin vähän tupevideoita, niin aina silloin tuntuu, että ei oo videoita keneltäkään tuu, kun ite on siellä. Morris, morris. Tai nyt tulee, mutta eilen mä olin niinku koneella, niin ei tullut keneltäkään videoita. Siis morjes, niin sit just silloin, kun ite on siinä koneella, niin sit ei tuu videoita. Sit kun on morjes, sit kun on poissa, niin sitten tulee videoita. Just aina vähän morjes. Sitten tulee aina videoita, kun ei ole kotona. No, mutta ei siitä sen enempää. Joo, se olisi kesäkin sitten. Morjes.